Okei, Arrow-video on kunnostautunut viime aikoina pistämällä ulos Rennie Harlin elokuvia. Me katsottiin tää hiljattain tää Deep Blue Sea, joka oli hieno paketti kyllä kaiken kaikkiaan. Ja nyt tämän jälkeen sitten katsottiin sitten tämä kyseinen elokuva The Long Kiss Goodnight, joka on tietenkin vuodelta 1995 ja pääosissa on eipä kukaan muu kuin Samuel L. Jackson ja Geena Davis. Silloinen vaimonsa sitten, Rennie Harlinin vaimo kyllä. Ja niillä oli montakin projektia silloin. Joo, oli Kurkunleikkaajasaari tämä ja mikä sitten? Oli joku TV-puolellakin ne teki. Mun mielestä niin kuin teki jonkun TV-sarjaa lähti tuottamaan, mutta tuottajana semmoisen lähinnä vaan silloin pyöri. By the way, nykyään tästä varmaan tehtäisiin TV-sarja. Oli samaa mieltä. Joo, voisi toimia kyllä. Mutta hei, joo, Geena Davis on tosiaan Samantha Kane, joka sitten on onnellinen perheen äiti siinä sitten ja elää idyllistä tosi periamerikkaista elämää. Jumalauta, siellä alkaa muuten joulunvietto niin kuin viikkoa ennen ja täysrähinä. Siellä on siis joka puolella. Siis keskellä yötä kakarat vittu joulua viettää. Kaikki laulaa joululauluja kadunkulmissa ja tällä. Aikuiset ihmiset saatana. Joulukekkerit on tällä, elämä hymyilee, mutta sitten tapahtuu liikenneonnettomuus, jossa Samantha lentää sitten auton ikkunasta ulos ja pikkuhiljaa sen päässä alkaa naksahtelemaan, koska onhan ollut niin, että siis tämähän on menettänyt muistinsa. Se ei tiedä niin kuin about, mitä se oli 5 vuoden takaa, vaikka 8 vuotta jotain semmoista ollut niin kuin ihan blanketa. Mitä ikäinen sen kerrassa oli. Niin. Se oli menetti muistinsa silloin, kun hän oli viimeisemmillä raskaan. Niin. Eli yhtäkkiä sitten menneisyys alkaa ottaa häntä kiinni ja siellä on sitten yhtäkkiä tulee palkkatappajat, mikä CIA-äijät on perässä ja tällä ja sitten yksityisetsivä se Samuel L. Jackson. Mitch Hennessy on palkattu auttelemaan Samanthaa tässä ja sama jotenkin kuin niin kuin taikaiskusta, niin samalla löytää niitä johtolankoja, mitkä sitten johdattelevat sinne sen syntyperille, mutta samaan aikaan nämä pahikset on päässyt jäljille. Tästähän alkaa vähän niin kuin tämmöinen road movie sitten, että missä tämä Samantha ja Mitch seikkailee tai menee etsiä sitä menneisyyttä ja sitten pikkuhiljaa muisti palaa pätkittäin, kuten Uunolainen sitten tässä. Kyllä. Okei, siis täytyy myöntää, että siis tää tuli nähtyä silloin. Kyllä me käytiin katsoa, muistaakseni Kinolassa. Kyllä. Eli taas jälleen montako kertaa näissä meidän ohjelmissa on mainittu Hervanan Kinola. Siellä käytiin katsoa ja mä muistan kun tää oli iso juttu ja 95 hän oli tullut siis Die Hard with the Vengeance. Se oli kesäelokuva. Mutta mä oon melkein varma, että tää tuli sitten vähän syksymällä. Kyllä ne varmaan yritti sinne talvelle. Joo. Lähemmäs joulua, kun tämähän on tämmönen jouluelokuva ja yllätys, tän on käsikirjoittanut Shane Black, joka on tehnyt montakin jouluelokuvaa. Muun muassa kaikki tappavat aseet. Lethal Weapon, Viimeinen partiopoika. Nice Guys. Sitten vastaa myös ohjauksesta nimeltä The Predator ja tämän The Predatorin jälkeen ei ole enää kauheasti päässyt enää tekemään mitään. Mutta kyllä tässä selvästi näkyy tämmönen Shane Blackin kädenjälki. On. Siis ihan vitu hyvää dialogia etenkin, siis hauskaa sellaista ja hauskoja tilanteita, mihin ne joutuu. Sanailua ja nokkelaa sanailua ja sitten niin kuin sanottu niin kuin se tilanne. Se paras oli just se, kun se vitun mummo istuu siinä pöydässä koira sylissä ja sitten Brian Cox, että onko mahdollista, että siirrät sen koiran pois vähäksi aikaa? Että mä oon kattellut viimeiset puoli tuntia, kun se vittu nuoleskelee omaa persäreikäänsä. Joo, siis hyvin tämmöistä Shane Blackimäistä niin kuin kerrontaa tai niin kuin jutustelua. Ja siis niin kuin kaikki puhuu sillä lailla, ehkä vähän jopa hämäävää, että kaikki on tämmöisiä niin kuin, tiedätkö, vitsiniekkoja, kaikki niin kuin vastaa lakon, tai tällainen sarkastisesti. Niin kuin, mutta niin kuin, tämä oli ehkä vähän sitä aikaa, että se ei ollut niin. Sitä ei käytetty niin paljon, kun nykyään tuntuu, että niin kuin kaikki minähän näitä ei katso muuta kuin Marvel-leffojen traileita, niin kaikki puhuu tuolla lailla. Mutta hei, Rennie on myös jouluelokuvaohjaaja, tai siis sanotaan talvielokuvaohjaaja. Se on Die Hard 2 ja tämä, että niin kuin mä keksin parempia leffoja kyseisen aiheen ympärillä. Tässä on hyvin hyödynnetty talvea, eli tässä menee avantoon, tai siis jään läpi mennään, sitten tässä luistellaan ja ammutaan samalla. Aina mikä puuttuu, siis se pitäisi olla hiihtävä, murtamaan hiihtävä. Mutta se tosiaan siis Kanadassa kuvattu on Ontariossa, että
Että niinku sinne lumisiin maisemiin ollaan sitten menty kuitenkin. Kyllä se huomaa, että tämä ei näytä kyllä kauhean niin siellä usalaiselta. Mä oon joskus miettinyt, että mikähän kaupunki. Siinä on ainoastaan yksi kohtaus kuvattu mun mielestä Jenkeissä. Se oli se loppukohtaus silloin, missä ne on siinä Kalifornian kukkuroilla. Joo. No sitten niin kun Samanthan muisti sitten palaa pätkittää, kuka se oli sen nimi, Claire. Charlize, niin tulee valloille, niin sitten hän periaatteessa on puolessa välissä elokuvaa. Ja sitten tulee tämä terroristijahti, että niin, tässä vähän kummallinen tämä juoni, niin mitähän se voisi muistuttaa, että niin kuin, tämä on tämmöinen niin kuin hallituksen niin kuin salainen operaatio, mikä yrittää muslimit lavastaa niin kuin terroristi-iskun tekijöiksi, jotta ne saa lisää budjettia. Mutta tämäkin on kuitenkin tehty 5 vuotta ennen New York VTC-iskuja. Niin, no siis en tietenkään voida tietää tätä, mutta siis tämähän on niin about niin klassisempia salaliittoja, tiedätkö, että se oli inside job. Niin, ja sitten se VTC, eikö se ekan kerran yrittänyt 91? No siis se oli se Unabomberi, oli silloin se, kun sehän mainitaan tässä kanssa, että kun yritti räjäyttää sen kellarin kerroksen. On siinä varmaan tosi perä kyllä. Tai siis, että niin kun, aina kun tämmöistä tapahtuu, niin sitten nostetaan näitä määrärahoja kyllä. Varsinkin, no siitähän tuli kaikkea niin lisää määräysvaltaa näille turvallisuusviranomaisille jne. Että niin tavallaan se on sidoksessa kyllä realismiin. Näin. Mutta siis elokuvan heikoin lenkki on mun mielestä pääpahis. Mä oon ihan sama. Me puhuttiin tuossa niin leffan aikana siitä ja siis Siis mä olisin keksinyt ketä tahansa muuta tähän. Me just laitettiin niitä nimiä esiin, että mitkä olisi voinut ihan helposti hoitaa tuon homman. Siis mä en tiedä, johtuuko se siitä itse näyttelijästä. Varmaan osittain, mutta myöskään se ei kauheasti niinku kiinnostavaa tekemistä tässä tällä. Jos vertaa vaikka Cliffhangerin. Okei, ne on erilaisia elokuvia, mutta niinku about mikä tahansa. Jos verrataan vaikkapa Die Hard 2, William Sadler on siinä. Mieti kuinka persoonallisia ne äijät on siinä. Niin tässä on vähän tosi tylsiä äijää niin kuin on tässä. Sitten mä sanon niinku jopa Ford Fairlaneissäkin on kiinnostavammat pahikset. Joo, ja siis mä sanon, että se Brian Cox on hyvä, mutta se ei ole pahis. No se on hyvissä siinä. Niin, ja sitten tämä David Morse on taas niin pienessä osassa. Ja siis, sori vaan Aatto ja kaikki tämän elokuvan ylimmät ystävät, mutta siis kyllä tätä on aika syönyt. Tää on kyllä todella paljon siis tää oli parempi, tää Deep Blues oli parempi kuin mä muistin. Joo. Mutta niin kun, tää on vähän tämmönen, että tiedätkö, en mä nyt ikinä ollut tän niin suurin ystävä, tiedätkö, että tää on ihan hyvä. Tässä on hyvät hetket, tää on aina viihdyttävä kyllä. Ja ehdottomasti mun mielestä tän elokuvan valopilkku on Samuel L. Jackson. Joka on ihan vitun hyvä. Joo, ja siis sillä on kirjoitettu hyviä repliikkejä, sillä on hauskoja niitä maneereja kyllä tässä. Ja siis se on niin kuin, tiedätkö se blues-laululla sisään. Joo. Mutta siis Samuel Jackson on kyllä niin kuin ihan huipulla tässä. Joo, ja se viimeinen, kun sen Larry Kingin haastattelussa siinä, että se oli hauska. Niin, siis just nämä kaikki tulee. Niin kun mä mietin tätä leffaa, niin mulle tulee aina ensin Samuel Jackson. Ei sillä, että ei Gina Davis nyt huono ole tässä. Niin ja siis kyllähän niiden kemiat toimii tässä yllättävän hyvin. Kyllä toimii. Siitä kyllä toimii. Mutta niin kuin, en mä tiedä, mutta tätä mä olin just sanomassa, että niin, mun mielestä tätä vaivaa, niin kuin, tiedätte, tämmönen niin kuin, vähän tyhjänpäiväisyys. Joo. Että, niin kuin, ja tää pätee moneen Renny Harlinin elokuvaan, mutta niin kuin, yleensä Renny onnistuu korvaamaan sen sitten niin kuin, tiedätkö, visuaalisella näyttävyydellä. En mä nyt sano, että tää olisi niin kuin, huonosti tehty elokuva, mutta kun alkaa muistelemaan tätä nyt, niin siis oikeastaan ainoa tämmönen tosi näyttävä kohtaus on siinä se lopun, se silta, kun silta räjähtää. Sitten siinä oli se juna-asemalla, kun se juna-asema räjähtää. Niin kun Rennyn pitäisi tehdä enemmän räjähdyksiä. Joo, siis se on ihan Hollywoodin kärkikastia siinä hommassa, ainakin ollut. Niin, ainakin ollut kyllä. No nykyään ne tehdään varmaan turvallisesti studiosta käsin tietokoneella. Mutta kyllä tuossa niinku haista kyllä, että oli rahaa palannut kyllä hienosti. Joo. Mä muistan, mutta voitolla häntä jäi aika reilustikin. Olisiko se oli joku 50 ja 80 teki takaisin. Niin, joo, että hienosti. Ja niin kun miettii kuinka paljon leffateollisuus on muuttunut niistä. Jos nykyään tekee voittoa 30 miljoonaa, ei se ole mitään.
tiedätkö? Että niin kuin silloin oltiin tyytyväisiä siitä, että hei, okei, 10 miljoonaa. Yes. Joo, ja sitten niin kun näkee, että tässä on kuitenkin sydäntä ollut mukana, kun tätä on lähdetty tekemään, koska tämmöinen leffa tehtäisiin ihan helvetin helposti green screenin huoneessa tänä päivänä. Että... Joo, eli siis kyllä se täytyy sanoa, että tämmöisten elokuvien aika on niin kuin ohi. Että valitettavasti niin kuin enää ei tehdä tällä, että okei, me mennään lumihankkeen kuvaan, tiedätkö, niin kuin ampumakohtausta. Ja tiedätkö, siinäkin oli hieno kohtaus, kun se oliko se siellä juna-asemalla, kun se yksi äijä ammutaan, niin siinä oli hieno squibin räjähdys kyllä. Ja muutenkin tässä on hyviä verisiä kohtauksia. On, ei siis siinä ei jää kiinni lasiin. Mutta näin niin Renny Harlin asteikollakin, mun mielestä jotain tässä vähän niin uupuu. En sano, että en todellakaan huonoin. Mutta ei kyllä mun mielestä parhaimpia. Ei sitäkään. Niin, mutta onko tää parempi kuin Deep Blue Sea? Niin... No mä annan 3,5 sama kuin mä annan tälle Deep Blue Sealle. Joo. Deep Blue Sea on nostanut aikanaan, tai siis mun mielestä nostanut laatua, niin mä muistelin, että tää Lonkiskut Night olisi ollut 4 tähden leffa, mutta nyt nää painii nyt ihan samassa sarjassa. En nyt aina halua sanoa samaa, mutta mun täytyy kans 3,5, mutta kyllä mä silti sanon, että se on parempi kuin Deep Blue Sea. On. Mutta niin kuin, nämä on erilaisia filmejä, tiedätkö? Ja siis niin kuin, täällä vähän niin kuin erilainen katselukokemus, että kun tää oli vähän sellainen, niin kuin, okei, no ei tää nyt ole ihan, niin kuin tää, mutta tää taas sitten oli Deep Blue Sea, oli okei, parempi, joten tulee tämmönen efekti, että niin kuin, okei, mä annan tälle enemmän sitten, mutta mä en millään saa kyllä 4 tähteä tälle Lonkiskut Night, en millään kyllä, vaikka paljon hyvää on, mutta niin kuin vähän jotain, se pieni punch puuttuu siitä kyllä jo. Pääpahis. Sillä on sillä on niin paljon tekemistä. Ja niin, ja siis teekö niinku, onko sä semmoisen huomannut näissä Shane Blackin elokuvissa? Tiedätkö, niinku, niissä on tosi hyviä niinku vitsejä tällään, se soljuu tosi hyvin, mutta kun sä alat miettiä, mikä se juoni oikeasti on? Niin mä en tajua, mä en muista sitä. Tässä niin paljon asioita tapahtuu päällekkäin. Että... Kuvaile, miten Lethal Weaponissa ne selvittää sen, kuka se siellä rikoksen takana. Niin. Tai viimeinen partio. Okei, mä osaan sanoa jotain kohtia siitä, mutta en mä osaa kuvailla sitä juonta. Mun mielestä Shane Black upottaa sen kaiken tolla lailla. Kaiken hassuttelu ja erilaisten näyttävien juttujen ja sanailun alle sitten kyllä. Ihan totta kyllä. Se itse julkaisuna pitää kyllä sanoa, että on kyllä, ainakin kuva oli kohdillaan ja äänet oli ihan ensiluokkaa. Että siis ihan taas niin kuin A-luokan kuvanlaatu ja ääni. Kyllä siis Arrow-video-äijät, ne on huolella tehnyt kyllä nämä 2 rennyä. Niin kun, siis mä en keksi mitään valitettavaa, että niin kun, molemmissa oli Dolby Atmos. Siis siellä oli muutamakin semmoinen tosi hieno räjähdyskohtaus. Ja mun ymmärtääkseni Dolby Atmosta ei ole ennen ollut näissä kyllä. Ja kuvan laatu, ne kaikki ne sitten, kun ne lumiset kohtaukset, Jumalan kautta. Joo, se valkoinen näkyy. Ai. Mutta tää kansi oli kyllä luokaton. Nyt tästä pitää antaa palautetta. Siis ei tää niinku esitä mitään. Tää on se kohtaus siinä, kun se on siellä kujalla. Niin, ja sitten ilmeisesti se silta niinku palaa tuo taustalla. Mut ei siinä mun mielestä lopussa ollut minihametta päällä. Mut siis liian tumma ja niinku, ei tää kuvaa tätä leffaa mun mielestä kauhean hyvin. Tää niinku olisi just joku semmonen, tiiäksä, rape and revenge thrilleri. Mutta tässä on tää alkuperäinen kansi. Ja se on sama mitä on Suomi DVD. Mä en ole ikinä tykännyt tostakaan kannesta. Mehän valitettiin viimeksi tästä Deep Blue Sean kannesta. Eli siis, no okei, no tässä on tää. No käännetään nyt vielä tää muistin virkistämissä. Mä en oo ikinä tykännyt tästä, mä en oo ikinä tykännyt tästä. Mun mielestä nää on niinku 90s boring, tiedätkö? Pitää pistää näyttelijöiden naamat siihen niinku esiin. Niinku, vittu, ei. Siis okei, tiedätkö sä minkälaisen kannen mä tekin? Gina Davis roikkuu niistä jouluvaloista. Siellä ylhäällä ampuu automaattiaseella ja se olisi maalattu ja taustalla se silta räjähtää. Jumalauta. Siinä olisi hyvä. Mutta kun tääkin niinku tämmönen tasapaksu värimaailma ja tällainen. No, siis, tässä alettiin olemaan just sillä 90-luvun tylsäajassa kyllä, joo. Extroja nyt ei pysty kommentoimaan, koska niitä... Traileri katsottiin näin. Joo, traileri oli se justiin se TV Tampereella pyönyt kultainen traileri, siellä missä on se lopussa se
ihmeellinen musiikki, mitä ei itse elokuvassa, mutta se tulee vähän Matrix mieleen, mutta niin kuin, joo, tässä on jälleen kerran varmaan niin justiin taas niin näitä jotain set designer haastatteluja, just tämmöisiä. Ja varmaan taas videoessay, jossa varmastikin sanotaan, että Samuel L. Jackson on selvästikin homoseksuaali. Hän on misogynisti ja myöskin tämä. Tässä elokuvassa niin ihan alusta loppuun asti alistettiin naisia. Okei, niin selittäkää mulle, niin kuin, missä kohtaa, että onko mä missannut jotain. Mutta toivottavasti tohon ei ole nyt lähdetty ainakaan tämän leffan kohdalla. Tuossa niin viime aikoina tullut nyt just Deep Blue Sea sitten tuolta päin, niin ihan käsittämättömiä mielipiteitä, mitä ei vaan pysty ymmärtämään. Joo, varmaan tässä on isoja aseita, ne on varmasti fallossymboleja. Joo, kyllä. Joo. Mutta tosi hyvä paketti tämäkin ja hyvä kuvanlaatu, ehdottomasti top notch. Ja kyllä varmasti Renny Harlinit ja hänen faninsa niin varmasti tykkää tästäkin julkaisusta. Kyllä joo, ehdottomasti. Kommentoi. Mitä mieltä Renny Harlinin Long Kiss Good Nightista? Kiitos. No niin. Moi. Morjes.